Ja se on Teemu Dustmoversilta morjes. Tällä kertaa katsotaan pikkupätkiä tapahtumista, missä kesän aikaan käyttiin, ja sitten ruvetaan jatkamaan autojen kimpussa eteenpäin. Eli ei kun let's man. I can feel it somewhere inside haunting like a ja tähän väliin muistutuksena, muistahan painaa tilaa nappia, saat aina ilmoituksen kun tulloo uusi video ja pysyt muutenkin ajan tasalla. Never stop the madness ja taas mennään, eli ollaan menossa Iisalmen kasariperjantaihin ja auton pesu ennen sitä. Ei siinä, katsotaan onko siellä vanhoja autoja paljon liikenteessä ja porukkaa varmaan on melko reilusti. Katsotaan miltä siellä näyttää, päästään vähän kerrankin käyttämään 30 vähän niinku sen aikakauden tapahtumassa, että kun on kasariaiheinen ja kasariautoinen. Niin, hyvä siitä tullo, mutta nyt pikapesut tästä. Tai no ihan kunnon pesu, mutta joka tapauksessa sitten lähdetään kohti Iisalmea. Sitten on rauhanpoistot siellä vähän puamia pintaa ja sitten toki ihan normipesut ja huuhtelut ja sitten lähdetään pyörästä. Ja tielläpä sitä ollaan kun on vanhaan tyylin parkittamassa timpallaan. On paljon autoja. Muistakaa milloinka viimeksi olisi ollut näin hirveästi Iisalmessa liikennettä tähän aikaan perjantaina. Kello ruppee olemaan vähän yli 7:30 ja täällä vaan kasikoneet jytissö ja muuten niin on ihan hirveästi tätä porukkaa. Tuolla jos meidän on normilenkkiä käydä ajamassa, niin saa poikkesi seisoksia enemmän kuin mitä ajaa, mutta ei siinä, hyvä, että vielä porukkataan on täällä ja ei ole tämä lenkiajamiskulttuuri vielä toistaiseksi ihan kokonaan loppunut. Vaikka kohta kai sitä siihen mennään, kun veroja nostetaan ja koetetaan sitä yksityisautoilusta luopua. Mutta ei siinä mitään. Tämä ilta pyörittään tiellä ja katsotaan näkyisikö paljon niitä tuttuja. Joitakin seuraajia jo ainakin näkynyt sitä osoittelusta päätellen. Tai muuten liekkö osoitelle, mutta joka tapauksessa. Ja siellähän sitä ruppee olemaan porukka. Tää toinen puoli on aivan tukossa. Ja muuten niin on aivan älyttömästi. Ja ei siinä mukava se on tosiaan katsoa, että on ysäri henkistä porukkaa. Täällä on kavun varsi ihmisiäkin täällä oikealla puolella. Ja näkyis olevan ihan hyvä meininki meneillään. En muista milloin Iisalmessa olisi noin pitkät jonot ollut autoja. Mutta ei. Mahtava ilta. Voitetaan porukan määrää täälläkin. Mutta 30 on yllättävän vähän. Vasta on tuossa yksi 34 näkynyt ja toinen 30 tämän lisäksi. Mutta on sentään pemareitakin aika hyvin edustettuna. Ja täällähän on joku keikkakin menossa.
tultiin hetkeksi tänne legendaariseen rekkaparkkiin istumaan, mutta niin kuin näkyy, niin on täällä tosiaan oikeasti tuota porukkaa. Ihan hirveästi. Ja se, että kello ruppee olemaan jo yli 9, niin tämä porukan määrä vaan lissii täällä eikä mistään suunnasta katsottuna vähenee. Niin on kyllä. Toki tänä vuonna, kun ei ole oikein ollut mitään tapahtumia, niin saattaa vähän vaikuttaa, mutta kyllä autokulttuuri on vielä hyvin voimissa. Ihan muutama E30 lähtenyt. Vissiin jonkunnäköinen miittihomma menossa. Eli siis E30 miittiin Muuramäessä. Ollaan nyt täällä Jyväskylän kuppeessa. On se vaan mukavan näköistä. Hirveesti 30 joka puolella. Ja turvavälit kunnossa, kun istuttaa autossa. Täällä on tosiaan tämä suunnilleen 30 auton letka. E30 ja pelkästään tässä meidän eessä ajaa 3 kappaletta ja takana on sitten muutama 10, niin onhan se vaan nättiä. Kaikki ei varmaan edes tajua, että mikä homma on näistä sivullisista, mutta sitten toisilla näkyy, kun leuka tipahtaa tuonne kenttään ja aletaan selittää jotakin. Niin onhan se mukava nähdä, että tämmöiset vielä herättää jotakin tunnetta näin nykypäivänä. Vaikka autot on kohta vanhimmat 40 vuotta vanhoja. Ja toki uusimmat ei niinkään vanhoja. Ei ole vielä ihan 30-kään, mutta kuitenkin. Mahtava tapahtuma. Ja tämä letka-aju on kyllä ihan paras. Oli kyllä tosi mukava pyörähtää sekä tuolla Iisalmen kasari-illassa että E30 miitissä. E30 miitti oli varsinkin siitä mahtava, että siellä oikeesti oli paljon näitä E30. Normiliikenteessä tuntuu, että E30 on kohtalaisen harvinainen auto, koska niitä ei hirveästi näe. Tai siis ei muilla näe. Mutta kun itse ajaa kesät semmosella ja aina kun pyörähtää tallilla ja täällä on monta E30, niin tuntuu, että eihän ne nyt niin harvinaisia olekaan. Mutta sillä normiliikenteessä niin ei niitä hyvin hirveästi tuu vastaan. Mutta oli kyllä mahtava, kun meitä oli 30 autoa siinä letkassa, niin ihan niin pitkälle kuin silmä kanto siinä kun peilistä kahto letkan keulilta, niin ei näkynyt viimeistä autoa. Hyviä ilmeitä oli siellä ohikulkijoillakin, kun ensin lappaa muutama E30 ohi ja sitten kaikki oli aina sillä. Ja sitten alkoi suu käymään, eli kyllä siellä E30 on herättänyt vähän huomiota ja varsinkin vanhempia ihmisiä, niin siellä on varmaan ruvettu muistelemaan sitten jotakin. Mutta mahtavaa on tuommoinen miittinki ensi vuonna sitten uusiksi ja toivottavasti olisi vähän enemmän porukkaa ja ei olisi nämä koronajutut häirihtämässä. Mutta kiitos kun katsoit videon, jätähän kommenttia, tykkää videosta, jos et vielä tilana kanavaa, niin pistä myös sitä nyt tilluuseen. Me nähdään teidän kanssa taas ensi viikon loppuna. Se on morjes! That fits so perfect, it's hard to believe. There's a reason I can feel my heart stop beating.